Okay, ประมาณนั้นคือ oh yes good stuff good morning day everything hope you well you do well and all thing good happened oh something all right but that's I now I start play this and I have to speak my own language this too hard. No, too hard, but pretty hard. What the fuck I do? Oh my! What the hell? You, who's that bandit? Where are you going? The intruders in that bus. I mixed the hurt. Need a reload! Guys, we're getting killed here! Joo. Mennään nyt suomen kielellä tämä. I speak the Finnish. Oh. Jaa, suomen. Ei, Oh. Tää saas olla mun... Jaa, väitä sekään. Up. Sais olla tota minun mielestäni hieman nopeampi tää. How you tough. Ja tää on kyllä ku et vähän. Of course. Ei, nyt ei mene kyllä hermo. Hyvästi tämä. Anna piru herkkä tää. Tääs. Okei, nautei. Nyt ne varmaan lopetti sen hyökkäys. Mä tiedän miks ne... I want us to spare me. Just don't hurt the girls, Drifter. If you're still human, that is. No en, enkä minä oo hyökkäämässä kenenkään päälle. Tehdään se hyökkä sitten. Jaa, this... Tämä kanssa voisi olla... Siis kun tässä kestää, niin älyttömästi mennään aikaa, kun... Näitä kerrät. Joudut niinku kaksi ot... Kaksi tota... Tavallaan... Miten se nyt selittää? 12... Niinku kaksi kertaa samaa asian tavallaan kerran. Saman tavaraan. Sitten kun tosissa on paljon.
Paljon tota... Nää äänet on kyllä... Pitäis tajuu kaverilta pois. Paljon on tota tavaraa, niin siinä kestää melko kauan ja sitten pitäis aika kiirekin välillä on. Ja... Tosiaan tää ääni, kun on Dolby Atmos ja semmonen headset, niin on pakko myöntää, että on ihan... Ihan hieno. Tässä on kyllä onnistu. Tämmöstä tässä minä en oo. Se on hirveästi näitä pelannut, mutta tosissaan kun... Niin, ja sitähän minun... Piti... ...kanssa sanoa, että tässä... Tässä on niin älyttömästi näitä... Tää älyttömästi, mutta siis kuitenkin tässä on aika... Paljon näitä kompoja, näppäin. Miks te... En minä teitä vasta oo hyökkä. Joo, tää on... Nää äänet on kyllä tosi hyvä. Sitten tuo... Pistetä pääset alas. Miten että pääset alas? Oi, oi. Pretty close. Mistä? Alas täältä, mutta ku... Mistä tätä pääsee? Tuosta. Joo, kaikki meni tuossa. Aikaisemmin. Tässä on niin paljon... Sehän tässä kanssa on se... Tää on hieman hankala, jos haluaa niinku... Tää on hankala, ei siinä mitään hankalaa on, mutta siis... Striimata, niin... Tässä on niin pirusti... Tai kun tässä on pakko näitä ehtiä pokkeista, en minä ainakaan muuta keksi. Sithuus. Nothing sit.
että tässä voisi edetä ilman, että noita käy näitä paikkoja tutkijassa. Ja sehän tässä onkin tarkoitus tässä pelissä. Niin tota, tästä vie älyttömästi tulla, että tää video. Video, ja ei oo oikein tiedä sitten, että älyttömästi joutuu leikkaamaan ja mikäs tuolla? Älyttömästi leikkaamaan ja oikein tiedä sitten, että välillä mitä siihen jättäis? Mikähän idea tämäkin oli? En kyllä tiedä mistä se. Pitäis voi kestää päästä pois täältä. Joo, mä lähden. No, on kyllä hyvä peli. Tässä on tosissaan ihan reilusti pelattavaa. Mitäköhän tehdä näin tää homma? Tosi paljon on pelattavaa. Moneks tuntia, tai siis varmaan päiväksi. Minä en edes alussa käynyt. Mä luulin, että mä pääsen niihin paikkoihin, mitä kartalla oli, mutta en tiedä. Kävin täällä. Vai enkö minäkään? En minä joka paikka nyt rupea. Aika paljon jo tullut pelattua tätä. Joo, on sitten vähän semmoista aika turhaakin, että siellä ei sitten loppujen lopuksi aika monen taista. Aika monen taisteluja. Sitten ei olekaan. No. Aivan. Aika monen taisteluja tosi, että sulla mennään kaikki panokset ja kaikki. Se alkaa loppu ja sit siellä ei ookka joku kuollu. Kuollu ihminen.
Mistä sinä siitä? Ei se, tää ei oo helpommasta. Mitähän mä oikein tein? Missä te ootte? Ai, tää menee aivan. What the? Joo, niin tota...
Alert! The bandits are attacking! See him! He's in the window! Oh, I'm not. Guys! One of us! Girl! Oh, we think he's dead! No, Uncle. He's hiding in here somewhere. Let's find the coward. I see him. It's intruder. I don't dash you, Krypton. I gotta bend down, guys. He's in that house. Stop shooting me. He was up there. Joo, tää on hyvä. Mikä se oli se? The intruder is here, guys! Guys, we're getting down here! Kenen uskalla? The intruder is up there! This intruder is here, guys! Oh. Tää kun tää... Kun sä nopeasti yrität, niin sä... Alkaa mennä sähläämiseksi näitten nappia ja sitten tää just ottaa... Kaikki on kerättävä, se on kyllä... Varsinkin nyt vielä, kun minä kaiken häviitin. Sitten nyt antauduitte, niin sitten myös... Tää kans. Tääkin omanlainen tässä
pelissä sitten, mutta... Mitään, reikosta. Jatke. Just. Öriin. Oh. Kenä muistan noita. Tää on kyllä vähän kuin ei tiedä. Minne tällä lähtisit? Lähtisikö alas vai? Mä katson tuonne tunneleihin. Minnekähän mä oon menossa? Guys, there's some shit going on down there. Miten tää pääset tästä? Hey guys, there's really something down there, or is it just me? Dumb fucking bitch! There he is, that boy!
Oi. Ja kyllä mä en näe taas niinku. Taas. Mistä te nyt näette myös? Hei, kamma, vaahan nyt se ase! Esille. Esille sieltä. Vähän aika reilusti näitä. Mistä helvetistä te olette työväksit? Pirun herkkä tää. Voi. Thank you.
Aspetta! Dai! Ei jumalauta. Tätä muuta tuolla asetuksessa, niin... Sitten mä nöliän hittauksi tässä, tää on ihan järjettömän nopea. Kaikki loppu. Niinkä.